Olipa kerran köyhä, 11-lapsinen perhe. Äiti oli jäänyt työttömäksi putkimiehen ammatista ja isä puolestaan sössinyt kotipizzan pizzat. Lapset olivat kuitenkin tosi lellittyjä. He vaativat ja vaativat. Xboxin, Mopiksen, Samsung Galaxy S7 ja jopa Honda Mankin. Heillä oli rahaa kuitenkin vain 30 €. Mutta Hannu ja Perttu päättivät pelastaa tilanteen. Karismassa alkoi juuri ale. 1,3 hinnalla päivät. Pojat lähtivät siis kohti Karismaa. Sipurassa asui myös ilkeitä ja hiukan tyhmiä noitia. Alkaa jo ikä painaa. Joo. Kuinkakaan vanhoja me oikein ollaan? No ainakin monta sataa vuotta taitaa olla plakkarissa. Tarvitsisi ikuinen elämä. Milloinkaan me oikein kuollaan? En tiedä, kai me jossain vaiheessa. Kirja. Ikuinen elämä. Tästä. En minä, eti sinä, eti ikuinen elämä. En mä tajuu tästä mitään. Mitä sulla on kirja väärinpä hiljaa, anna tänne. Ikuinen elämä. Hei, tossa. Mistä sinä siihen tupsahtuu? Ai lentoharjoituksessa olit vai? Ei mennyt taaskaan vissiin läpi. Idiotti, yrittäjä. No niin, ja pääsiä, katsotaan, ikuinen elämä. Lue sinä, tosta. Ai niin, et sinä osaa lukea. No niin, kuuntele. Tarvitaan lapsi. Keitetään lapsi. Ja näin tässä tarvitaan muutamia muita ainesosia. No niin, käy etsimässä lapsi. Pidä hyvää huolta minun kirjastani. Idiootti! Lähde etsimään lapsi! Lapsi, sinä et osaa lentää kävelle. Hei, meidän pitäis mennä sinne Karismaan kerjäämään niitä puhelimia meidän perheelle. Joo, kun rahat aika lailla loppu. Mentäisikö tota reittiä? Ai valaistua turvallista reittiä. Niin. Mut siinä kestäis niin kauan. No mut minkä muuta keksit? No tossa on toi pimeä synkkä metsä, me voitais mennä sitä pitkin. Se ois nopea reitti. No mennään. Mennään sinne. Ei kai se nyt pelota. No ei tietenkään. Näetkö sä mitään? En, näit sä? Lapsoset ketterät! Mitäs te lapsoset täällä teette? Me ollaan menossa tonne kauppaan, mitä ite? Mitäs minä? Otan teidät kiinni, keitän teidät syön ja saan ikuisen elämän. Nasahtiko? Nousetko vielä, ämmä? Se nousee.
Se mummo jäi. Niin jäi. Pitäisikö meidän jatkaa matkaa? Ei ainakaan jäädä tänne. Mikä matka. Joo, vihdoin perille. Oli kyllä paljon nopeampi tää oikoti. Niin oli. Mikä se tyyppi oli siellä mettässä? No toivottavasti se ei seurannut meitä. Niinpä. No, mennään nyt hakemaan ne puhelimet. Joo. Mistäköhän niitä puhelimia sais? Ei mitään hajua. Tää on kyllä aika iso paikka. On. Tervehdys. Moro. Olette voittaneet ilmaisen iPhone. Siis mekö? Kyllä, te vastasitte kyselyyn ja voititte. Me ei ikin voiteta mitään. Tällä kertaa voititte. Et huijaa. Eluja. Seuraavana. Mut niinku, mihin me ollaan menossa? Niin. Seuratkaa vaan. Mä en enää jaksa. Näitä on vielä lisää. Tule. Kai mä nyt vielä vähän matkaa. Siis, ollaanko me jo perillä? Ei hätää. Olemme aivan kohta siellä. No joo, oli aikakin. Seuraa. Oot sä nyt ihan varma, että tää on se paikka? Aivan varma. Ja iPhone ovat täällä. Siis luuletko sä oikeesti, että me oltais noin tyhmiä, että me mentäis tonne? No vois se käydä näyttämässä, missä ne on tuolla. Niin kuin emme voida tietää. Toki, ottakaa nyt. Sielläpähän mätänee. Hei, No ei kyllä saatu puhua. Mulla on muuten tää pois täältä. Apua. Toi voi toimia. Sä pääset pois sieltä, jos sä annat meille puhelimia. Okei. Täältä tulee. No et sä nyt oikeesti mihinkään pääse. Tyhmä! No! Tuolla lapsi. No mikä tää nyt on? Kato. Mikäköhän tää niinku on? En tiedä, mitä sä ajattelet tehdä tolla? No en mä tiedä, ajattelin säilyttää tätä, jos me vaikka tarvitaan tätä vielä. Joo. Mennään. No onks nyt hyvä, kun on uudet puhelimet ja kaikkea? Niin paljon rahaa ja näin hyvät isovelit. No kyllä paremminkin voisi olla. Tääkin on vaan Galaxy S6. Mä sainkin S7. Menkää nyt tekemään ne läksyt. Mä tein ne aina kotona. Ha! No niin varmaan. Päivää kaikki. Minä olen Maria-Leena. Olen teidän sijaisenne tänään. No ei vitsi mikä mun oikein. Tänään pelaamme tällaista hienoa peliä. Löydätte sen tietokoneeltanne. Sen nimi on Pellejä. Aika pelottavaa, en mä tollasta halua pelaa.
Eiks liian korkea? Joo. Jossain alle oot niin sepä. Pelataaks korttia? Ai ei vai. No entäs korista? Miksei? No entäs jalkapalloa? Joo, sitä pelataan. Kyllä. Mennään vaan. Siitä. Hei. Tuolla on tuo lapsi. No. Me hakee sen. Miksi? No mitä? Teet jotain. Miksi? Yritän. Idiootti. Jotain pitää itse. Kaikki pitää itse. Mitä? Puhuuko se mulle? Mitä? Harvinaisen ruma mummo. Mitä sä täällä teet ja sitä pianoa siinä pimpotat? Olihan siinä hyvä tunte. Ei muuten ollut. Mikä tää on siinä? Ihan kauan. Siis vitsi, miten joku voi edes soittaa näin huonosti? En mä. Perttu, juokse! En mä voi! Ennen kuolemaansa Marja-Leena tunnusti pahat tekonsa, paljasti veljesten olinpaikan ja noitien salaisen piilopaikan. Marja-Leena oli siis idiot. Onko se kunnossa? Hei! Hei! Olisikohan tästä jotain apua? No, voidaan kokeilla. Ei tästä ymmärrä mitään. Ei kes. Herätkää! Äijä! Äijä! Moro! Voi, onko se nyt kunnossa? Moro! Kunnossa! Miksi te ootte täällä? Eiköhän me lähdetään äijät himaan. Meillä on uudet Xboxit jo. Vai? Joo. Noniin, vaan vähän alemmas vaan. Vielä puuttuu yksi ainesosa. Lähdetään heti hakemaan.
Nestori! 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 Nestor, missä sä oot? Nestori! Eikö ole? Tää on tää kirja. Mikä? Ei pysty, mulla on ihan jäätävä jano. Jätkää. Me lähdettiin Nestori. Niin pitää. Nestori, missä olet? Missäkään se Nestori on? Älä muuta. Joku on tulossa. Joku on tulossa. Nopeasti. Mun puhelin jäi. Jäi sitten! Miksi tää on auki? Minä hiljasti. Ei voi mitään, jos siellä on. Hei! Nyt et sä noin! Varmista sinutta! Tule nopeasti! Noniin, ensi kerran laitat se ikkuna sitten kiinni. Joo. Mut onneksi mä nyt tää tärkein osa tässä. Joo. Ihan sen. Nyt me saadaan tää liemi valmiin. Herkkua tulee. Joo, kyllä. Viimeinen ainesosa. Ja meistä tulee voittamattomia. Mikä tuo on? Hannu. Joku soittaa siihen. Ei voi. Miksi just nyt? Onks ketä mitään haikukas voisi olla? Me piti olla Aapun katana. Niin piti. Ei vitsi, jos se on Aapo. Onko tämä sinun? Ei. Moi. Kuka siellä? Kuka se on? Ei vastausta. No pistä pois. Kenenköhän tuo oli? En tiedä. Täällä on joku. Tämä on jonkun ulkopuolisen. Tämä on sinun syytäsi. Sinä jätit luukun auki. Miten muka? Sinä jätit luukun auki. Mikä tässä voi olla ongelma? Kaikki menee pieleen. Kuuliko? Kuuntele, kun sinulle kohtaa! Et sä voi yskiä nyt. Ne on tulossa. Hiljaa. En mä voi sinne. Kyllä minä kuulin, kun sinä yskit. Terjä, en saanut minä. Se oli joku muu. Täytyy ottaa kiinni. Ne tulee. Mitä me tehdään? Meidän on pakko taistella. Mennään! Siis aina tää menee tähän. Pitääkö sun aina ruveta makkaamaan? Ei tässä oo mitään kivaa ilman sua. Perttu, mua sattuu. No Eikö sulla sitten? tunteita? On sua nyt ennenkin sattunut. Voisit sä nyt nousta ylös? Mä voin vaikka auttaa. Tää ei oo vielä tässä. No ei todellakaan. Mitäs me noin noidat nyt? Pitäisikö meidän tuhota ne? Minun kirjani. Hoitele noin. Pelataanko kivisakset paperi? Joo, voit lähteä kirjan perään. Okei, kivisakset paperi. Mä voitin. Joo, voi ihan saa. Lähde menee. Mitä? Anna minulle kirjalla. Mitä sä teet? Anna minulle lukepari. Mä en luovuta! Anna minulle kirjaussa. Ei mä suosta mihinkään.
Toivoa tarvitsee aina auttaa. Minkäs tästä nyt? Sekin vanha kääkkä! Suosittu! Siinä on loitsu! Kyllä minä nämä osaan ilman kirjaa. Tyhjää käteen köysi, se ilmestyi. Mitä minä tällä teen? Ahaa! Pikku jotakin. Mene pataan!